Moikka! Tällä videolla esittelen 15 eteläisen Suomen upeaa luonto- ja nähtävyyskohdetta. Lähdetään liikkeelle pääkaupunkiseudulta, kerätään 15 kohdetta ja päätetään matka takaisin Uudellemaalle. Mukana kansallispuistoja, näköalapaikkoja, historiaa, harjoja ja huikeita patikointia ja pyöräreittejä. Tervetuloa mukaan! Matka alkaa Sarvikallion virkistysalueelta Tuusulasta. Alueella on pari reittivaihtoehtoa, josta me ollaan käyty kiertämässä vajaan 4 kilometrin pituinen Seittelin reitti. Reitti kuljetaan myötäpäivään ja se on merkitty oranssin merkein. Todella helppo kulkea, vaikka matkalla onkin jonkin verran korkeuseroja. Aika hieno tää kävelytie, mikä menee täällä metsän keskellä. Siis valtavan hieno paikka. Voisi mennä pyörällä. Ei kyllä näe ketään pyöräilijöitä missään. Yksi reitin kohokohdista on Sarvikallio, joka nousee jyrkästi 25 metriä Tuusulanjärven yläpuolelle. Kallion laelta avautuu upea näköala ja paikka sopii mainiosti evästaukoon. Sitten suunnataan Lahteen ja sieltä jatketaan Lapakiston luonnonsuojelualueelle. Alueella kulkee tällä hetkellä 5 merkittyä reittiä. Hyvä aloituspiste retkelle on Ristikankaantien pysäköintialue, josta lähtee myös esteetön reitti Lapakiston nuotiopaikalle. Me ollaan kuljettu Sammaliston polku, josta kertyi matkaa parkkipaikalta noin 4 kilometriä. Aurinkovuori sijaitsee Vääksyn lähellä ja Aurinkoilves reitin varrella. Jyrkkärinteiseltä harjulta avautuu hienot maisemat sekä Päijänteelle että Vesijärvelle. Me ollaan käyty Aurinkovuorella kuntoportaiden kautta. Nousu on jyrkkä ja portaita on yli 200. Ylhäällä on laavu ja näköalatasanne, josta avautuu hienot maisemat Päijänteen suuntaan. Samalla reissulla kannattaa käydä tietysti myös Vääksyn kanavalla. Kanavan seudulla on muun muassa kahviloita, ravintoloita ja myymälöitä. Tässä odotetaan jäätelöitä. Pulkkilan harju on näyttävä tieosuus ja yksi Päijänteen tunnetuimmista nähtävyyksistä. Kapea harjutie kulkee pitkin Saarionon selkää tarjoten huikeat maisemat molemmin puolin avautuvalle Päijänteelle. Pulkkilan harjupolku on noin 4,5 kilometriä pitkä reitti. Hyvä lähtöpiste on Karisalmen sillan pysäköintialueelta. Reitti on helppokulkuinen ja sopii hyvin rauhalliseen kävelyyn, eväsretkeen tai miksi ei vaikkapa uintiin. Matkan varrella on infotauluja, jotka kertovat harjun synnystä ja alueen luonnosta. Karisalmen silta on upea ja myös näin auringonlaskun aikaan. Nyt ollaan Padasjoella. Mennään käymään tuommoinen maisematorni Iso Tuomas. Tässä on lyhyt matka. Tässä on tää sataman parkkis. Todella iso. Mahtuu kyllä, tulee autolla, paikkoja riittää. Ilmeisesti molemmista suunnista pääsee tuonne tornille. Lyhyt matka. Mennään vaikka täältä päin ja tullaan toista reittiä takaisin. Tästä vielä tämmönen vähän jyrkempi mäki ylös ja sitten se on tuolla mäen päällä. Saavutaan perille. Mennään tonne ylös. Tässä on siis iso frisbeegolf-rata tässä vieressä. Muuten täällä ei ole ketään. Tässä on tällaiset tuplatornit. Tässä on nämä matalemmat. Nyt taas lähdetään tuonne ylös. Ihan älyttömän hienot maisemat jo tästä välitasolta. Päijänne siellä, mutta vielä ylöspäin.
Aikamoiset maisemat. Tässä on näköjään tää karttaa. Se on toi satama. On kyllä hieno. On kyllä todella upeat maisemat tonne Päijänteelle. Siis en ymmärrä, miksi ei ole aikaisemmin käyty täällä. En ollut kyllä siis koskaan kuullutkaan tästä tornista. Padasjoki toki on tuttu. On upea. Upeat maisemat. Myös tänne suuntaan. Mennään tätä toista reittiä sitten takas autolla. Tässä Padasjoen satama-aluetta ja tässä on muun muassa ravintola. Tästä pääsee siis veneellä muun muassa tonne Kelvenneelle. Lähtee vasta tuolla kesäkuun lopulla liikennöimään. Tosta näkee hintoja. Ja tästä näkee kartasta. Me ollaan tuolta. Eli tuolla on Kelvenne. Sinne pääsee myös, tai tuo potski menee tonne Karisalmelle. Tossa on tuo Pulkkilaharjun silta, niin siitä pääsee myös. Tuolla olisi joskus tosi kiva käydä. Matka jatkuu Isojärven kansallispuistoon ja otetaan suunnaksi Heretyn pysäköintialue. Hiekkatiettä luvassa ja tie oli ainakin meidän käynnin aikaa hyvässä kunnossa. Isojärvi tarjoaa todella monipuolisia reittejä, siellä on myös maastopyöräreitti. Nyt ollaan tässä Isojärven kansallispuistossa. Tässä menee mukavan pituisia reittejä ja myös maastopyöräreitti. Sillä on pituutta noin 17 kilsaa, niin lähdetään nyt katsoa miltä se reitti näyttää. Sitten lähdetään pyöräilemään. Lähdetään liikkeelle tästä Heretyn isolta parkkipaikalta. Maastopyöräreitti on merkitty keltaisin merkein. Tämä alkupätkä on esteetön reitti, joka vie lähimmälle nuotiopaikalle. Eli jos jatkaa tämän polkuosuuden päätyyn saakka, tulee nuotiopaikalle, joka on aivan järven rannalla. Upea paikka pitää taukoa ja ihailla maisemia. Me jatketaan nyt kuitenkin tätä maastopyöräreittiä eteenpäin tänne oikealle sillalle. Tämä reitti on luokiteltu keskivaikeaksi. Välillä on todella helppoa tällaista polkua ja välillä taas haastavampaa osuutta, jotka ainakin minulla menee kävellessä. Nyt ollaan 4 kilsaa tultu. Tosi hyvä oli toi loppureitti erityisesti. Toki ollut kyllä koko matkankin. Siis me ollaan nyt tässä Lortikka. Täältä ollaan siis tultu. Tässä on niinku todella hyvä tämmönen parkkis, pieni. Sitten tossa on veskit ja onko tuolla vesipistekin? Tuossa yksi pätkä kierrettiin jo. Se oli siis aivan vedessä ja tääkin nyt vähän näyttää tälleen. Ei niin pahalta, mutta katsotaan nyt pääseekö tästä. Ilmeisesti. Okei. Muuten tää on tällaista kunnon haiveita. Siis me ollaan nyt poikettu sen verran sit reitiltä, että mennään tohon taukopaikalle. Hienolla paikalla tässä laavu. Nyt on tultu vähän vajaa 8 kilsaa. Tällaiset maisemat tässä. Tuohon laitetaan kohta tulet. Ja puita ainakin tuolla riittää.
Pyöräilyn jälkeen oli mukava käydä tässä Heretyn kahvilassa. Seuraavana päivänä käytiin kävelemässä hevosen lenkki ja otan tämänkin tähän videolle mukaan, sillä tältä reitiltä löytyy aikamoiset majavan rakennelmat sekä vähän kuin reitiltä poikkeaa, niin varmasti tämän kansallispuiston kuvatuin kivi. Tästä tulee tää risteys, että toi luontopolku, niin se oli 3 kilsaa. Siellä on se kivi, mikä käydään kattoo, kun kierretään toi hevosen lenkki, niin tehdään se pisto sitten tuolta. Mutta ihan mukava reitti. Keskellä metsää tää menee. No ei hyvää päivää. Tässä on kyllä majavalla lähtenyt ehkä vähän lapasesta tää. Siis aivan hillitön. Siis tämähän kaatuu tosta ihan. Ei tarvitse enää kauan jyrsiä. Tässä on Kuorenjärven laavu. Hyvällä paikalla tässä. Tässä on nyt tämä kivi. Eli vihreän reitin varrella tehtiin pisto nyt tänne. Aika paljon se tulee sieltä, mutta onhan tää nyt aika erikoinen. Tästä on niinku noitten kivien päällä. Tää on ilmassa. On kyllä jännä. Kansallispuiston nähtävyys. Kukkulan kuningas. Jättiläisten kuljettama. Aikamoista. 100 000 kiloa painava. Hyvä toi kuva. Sitten mennään Evolle, missä ollaan käyty useita kertoja, niin kesällä kuin talvellakin. Täällä on yli 60 kilometriä merkittyä maastopyöräreittiä, ja myös tämä alue on tunnettu majavoistaan. Myös patikointireittejä on runsaasti, ja aika usein me ollaan käyty Niemisjärvillä. Täällä voi kiertää molemmat järvet, ja reitti kulkee aivan veden vieressä. Myös täällä nuotiopaikat on hyvällä sijainnilla kauniissa maisemissa ja löytyy myös keittokatoksia ja tässä on Kalliojärven hormillinen tulentekopaikka. Sitten saavutaan Hämeenlinnaan, joka varmasti kaikille on tuttu, mutta mennäänpä nyt tästä keskustasta ulkoilemaan Aulangolle. Meillä oli tarkoitus ajaa ulkoilumajan parkkipaikalle, mutta se oli aivan täynnä. Siellä oli tapahtuma, niin tultiin tähän näkötornin parkkipaikalle. Sibeliuksen metsä. Mä ajateltiin mennä nyt kiertää tää järvi tästä. Noin 6 kilsaa pitäisi tulla matka. Katsotaan sitten paljon tulee. Tästä avautuu upea maisema Aulangonjärvelle. Aulangon vuorelta alas rantaan on pitkät kiviportaat ja täällä ensimmäisenä vastassa on Karhuluola. Helppokulkusta tässä olisi itse asiassa maastopyöräreitti tässä samassa. Nyt vasta alkaa tää polkuosuus. Muuten ollut ihan tuommoista kävelytietä suorastaan. Hetken matkaa menee tässä ajotiellä. Kohta mennään takaisin tonne metsätielle. Golfkenttä tässä. Tässä olisi ollut toinen parkkis tässä järven toisella puolella. Olisi voinut tuohonkin ajaa, reilusti on tilaa. Toi oli sallittu vaan huvilan varanneille. Sitten jatketaan tänne.
Ollaan siis tuolla nyt. Sitten kierrellään vielä. Täällä pitäisi olla kans joku näköalapaikka. Tässä Levonkallion näköaloja ja tuolla taustalla näkyy näkötorni ja tämä meidän reitin lähtöpiste. Täällä on hyvät tällaiset portaat ja koiran kanssa pystyy menemään tuosta sivusta. Ei tarvitse tassuja mennä näitä. On kyllä hienon näköinen toi laituri. Tässä on varmasti mukava käydä vaikka uimassa. Tuosta jatkuu sitten pitkospuut. Niin tossa on toi nuotiopaikkakin. Joo. Myös kattoo maisemat. On kyllä hieno reitti. Ja jos olisi vähän lämpimämpää toi vesi, niin voisi mennä kyllä uimaankin. Jatketaan matkaa. Tästä sitten samat portaat vielä ylös. Matkaa tälle reitille tuli noin 7 kilometriä. Tässä näkötornin vieressä sijaitsee kahvila. Sitten käydään Parolan panssarimuseossa ja tässäpä mainio kohde sotahistoriasta kiinnostuneille. Museon kokoelmiin kuuluu noin 70 panssariajoneuvoa, 40 panssarintorjunta-asetta ja panssarijuna. Museossa on sekä ulko- että sisäalue ja myös koirat ovat tänne tervetulleita. Vierailu täällä oli todella mielenkiintoinen ja mukava pysähdys tässä näiden luontokohteiden välissä. Sitten jatketaan Isomelkuttimelle, joka on todella kirkasvetinen järvi Lopella. Järvi onkin suosittu myös sukeltajien keskuudessa. Alueella kulkee ulkoilureittejä ja myös maastopyöräreitti. Järven ympäri kulkeva patikointireitti on noin 6 kilometriä pitkä rengasreitti ja merkitty sinisin merkein. Jos järven itäisestä päädystä poikkeaa reitiltä, siellä vastaan tulee Tammelan Kaitajärvi, joka on myös kirkasvetinen järvi. Täällä on kiva nuotiopaikka ja myös parkkipaikka löytyy täältä päästä reittiä. Me ollaan myös pyöräilty täällä Räyskälän alueella ja käyty muun muassa Pääjärvellä. Reitti on todella hyvää polkua ja välillä tällaisia metsäteitäkin. Reittejä, metsää ja järviä siis riittää tällä alueella. Saaren kansanpuisto sijaitsee Tammelassa. Alueella kulkee helppokulkuinen noin 3 kilometrin mittainen reitti, joka kulkee puolet matkasta Kuivajärven rantaa myötäillen ja puolet metsäisessä harjumaisemassa takaisin pysäköintialueelle. Reitin varrella on nuotiopaikka, jossa voi pitää evästauon järven rannalla. Ja puistossa on myös uimaranta, joka näkyy näissä kuvissa. Ja täällä on myös ravintola, Lounashämeen pirtti. Ja lähellä on myös Kaukolanharjun näkötorni, mikä on meillä vielä käyntilistalla. Torron suo on Etelä-Suomen suurin, lähes luonnontilaisena säilynyt keidassuoalue. Tänne on muutama vuosi sitten valmistunut iso pysäköintialue, joten tilaa autoille on hyvin tarjolla. Reittivaihtoehdoista me ollaan käyty kiertämässä Suotaival, joka on ympyrälenkki. Reitille tulee pituutta noin 9 kilometriä. Suositeltu kiertosuunta on vastapäivää. Suotaivaalla reitti tarjoaa metsäisiä polkuja, rämeistä suota ja avosuon maisemia. Tänään ollaan täällä Torronsuon kansallispuistossa, ei ole koskaan aikaisemmin täällä käyty, mutta nyt sitten päästiin vihdoin viimein tulee. Ihan kiva. Täällä on myös luontotorni, josta avautuu hienot maisemat. Tämän tornin vieressä on tulentekopaikka.
tultiin takaisin autolle. Tosi kiva lenkki, kannattaa käydä. Meille tuli vähän reilu 9 kilometriä matkaa. Ja tuolla suotaivaalla niin lukee, että 8,5, mutta jostain syystä siitä tulee kyllä pidempi. Kannattaa käydä. Seuraavaksi saavumme Liesjärven kansallispuistoon. Täältä löytyy tämä upea Kyynärän harju, jonka keskellä kulkee retkeilyreitti. Tämä on yksi puiston hienoimmista reiteistä. Aamulla aikaisin maisema voi näyttää näinkin upealta. Tämä Kyynärän harju on yli kilometrin pituinen ja tästä on upeat järvimaisemat molemmin puolin. Tässä puolesta on Hyypiankallion maisemia. Liesjärvellä on runsaasti monipuolisia reittejä, myös maastopyöräreittejä löytyy. Ja vinkkinä myös Korteniemen perinnetila. Isovalkee on kirkasvetinen järvi Somerolla. Sen ympäri kulkee noin 4 kilometrin pituinen helppokulkuinen polku. Lähellä parkkipaikkaa on vuokrattavana saunamökki, joka on edullinen ja tosi suosittu. Kannattaakin varata ajoissa, jos tänne tekee mieli saunomaan. Tämän videon viimeiset kohteet sijaitsevat Karkkilassa. Ollaan tässä Karkkilassa. Tässä on pari tällaista retkeilyreittiä, mitä mennään nyt kattoo. En tiedä yhtään mitä on merkitty, mutta katsotaan päästäänkö. Kivistön koski. Me käydään varmaan noita koskia kattoo vähän tarkemmin paluumatkalla. Nyt mennään tommoselle näköalapaikalle, jos löydetään se reitti täältä. Hienon näköistä seutuu tässäkin. Vähän kapenee. Hyvän näköinen polku menee. Nyt tullaan Haukkalammelle. Mennään nyt alaspäin tonne. Aikamoista reittiä tää, että ei ole kyllä ihan helpoimmasta päästä tämä. Toi ei ollut ihan optimi toi meidän reitti tolta puoleen vettä, mitä me nyt tultiin. Tää menee enää huomattavasti leveämpi reitti. Tästä noustaan nyt sinne näköalapaikalle. Ei pitäisi olla enää pitkästi. Jaha, vissiin ollaan perillä. Ei oo ketään. No on hienoa. Todellakin. Tässä olikin mainio paikka evästaukoon. Eli tällä puolen tätä lampea menee huomattavasti parempi reitti. Aikamoista rämpimistä oli tuolla toisella puolella. Tähän kun tulee, niin tästä lähtee kaikista suorin reitti. Tätä hiihtouraa pitkin painelee menee ja sitten lammen oikealta puolelta eteenpäin. Sieltä pääsee sen näköalapaikalle. Meillä oli vähän erilainen reitti. Nyt lähdetään tälle meidän toiselle reitille, eli tää Koskireitti. Tää on kyllä hieno tää ruukkikylä tässä. Jotenkaan en ollut tietoinen tästä paikasta aikaisemmin. Jos et ole käynyt täällä, niin kannattaa kyllä tulla käymään. Kivalta vaikuttaa tääkin reitti.
Nyt on kyllä todella hyvä tää polku. Parisenkin saa nyt tultu. Siis autolta. Tai joku 4 saa suuntaansa. Erittäin helppokulkusta. Ilmeisesti voi mennä pyörälläkin. Neljä kilometriä takana ja täällä oli tulentekopaikka. Sitten sama reittiä takas autolle. Matkaa tuli vähän reilu 8 kilometriä. 15 erilaista kohdetta. Nyt kiinnostaakin tietää, mikä on sun suosikkisi tai missä aiot käydä seuraavaksi. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Seuraavalla videolla jatketaan matkaa kotimaassa. Moikka!